Taidan tehdä niin, että minä voisin ja muuten vaan niin käydä tossa Sirkan luona. Sitten mitä tulee noihin yksin, niin no minähän voisin täältä nämä ottaa. Tommoset noi. Sitten. Täältä. Noin. Tuolla on toi kypärä tossa. Meinaa siltä varalta, jos tulee ongelmia toi ikkunalasien kanssa. Tosta käsijarru vapaalle. Jotain semmoista, että tuossa hetkinen, mikä tää? Se on niin, että nämä kipeät ja nämä on tässä. Niin. Kyllä se ainakin näyttäisi olevan täynnä toi. Noi. En tiedä mikä se olisi äsken ongelma siinä sitten. Sinänsä kyllä aika PSS:stä tää, kun tässä on tää näin tää suvisprintti. Silloin puhu tässä ajaa yhdessä. Ja tietysti jos koittaa tosta mikä ihmeen kauheeks on mahtunut.
on tämmönen kauheen syvä monttu tässä kohdin juuri. Mitä tässä tämmönen kauheen monttu tekee? Nyt en kyllä käsitä yhtään. Mitä tossa tekee tommonen monttu? Tämä on kauheen hirveen syvä monttu. Siinä on kyllä tosiaan niinku... Joo, ja tossa on kyllä sosta vapaata aluetta edelleen. Mutta tässä on tämmönen... Vähän huono tämmönen... Tässä tämä alue. Mutta monttu, mikä monttu. Joka tässä juuri aiheuttaakin ongelmia. Se onneksi siitä montusta pois. Nyt kyllä aika piilistä uusi monttu tossa. Oikeastaan toi noin tarkoitus asettaa noita pyyhkiöitä päälle, mutta eipä voi mitään. On se, kun niin se tosiaan noit reagoi tohon, kun noi tuo tohon tossa laatikossa.
Sitten ne täytyy ottaa siitä pois. Mites ne oli, kun ne otettiin pois? Ne oli jotenkin... Kirjoitu poika tänne. Sitten vaan. Aivan helvetin hyvä kirjoa, hei. Jumalauta. Tää on aivan täydellistä kirjoa. Sais täältä pois. Kässä ne? 510 sinä on tällä hetkellä. Sen pitäisi ne täältä ottaa irti, mutta kun se sitä tee. Ja takia se niitä sitten tossa. En tiedä kyllä syytä, mutta jostain syystä se tossa pöydällä noita ottaa irti. No. Tästä sitten. Jokelle lisää erikoismehua. Sama toi kun toikin. Tää yks. No. Tai toihan nyt on jo mennyt tohon joten. Se yksi lensi tonne. En tiedä mihkä sen yleensä. Nähny. No, sen takia mihkä lentää. Eiku. No. Semmosta. Se on tosiaan sillä, että kun se on jo periaatteessa saanut tämän tässä, vaikka tää ehtikin puota lattialle, mutta sitä ennen oli tossa pöydällä, niin se silti otti senkin tohon mukaan toi jo Jouko Ollevi.
tuosta sitten nämä lotjut. Noin ja tuosta vähän juotavaa. Nyt sitten ajotilaan. Ja joukolla toi juopuneisuus estä tuene kakkossian pokaali tossa pöydällä edelleen. Tuntuu arvostaan kovasti sitä pokaaliaan, kun pitää sitä tossa eessä. Yhä. Ja nythän tuossa on ilta. Tässä. Joo. Iltapa siinä on ihan tulossa. Tähän osassa muuten tuohon on tipahtanut. Mun on pakko käydä vilkaisemassa. Sitten. Ei kun se on tää, näin tää taskulamppu. Hyvä kun huomasi. Sitten vaan takaisin tähän jasen kyytiin, niin pääsee sitten koto-osalle. Se olikin kai jossain tässä kohdin, missä tää jase meni nuri. Muistaakseni. Täällä. Ei. Sähköyhtiö. Puhelinyhtiö. Vitun dorka. Ei saatana. Tuon näkymännys sai tosta johon kuuseen. No niin, se oli siinä. Se.
No eiköhän tässä nyt liene sitten ollut kaikki semmonen, ainakin semmonen oleellisi. Tosta nyt vielä tommosta. Mä voisin tuon heittää tonne. Noin. Tää toimii edelleen. Kunhan nyt muuten vaan sanoi. Koska kello se on nyt keskiyöllä, alkaa ole jo. No niinpä tietysti. Mut joo, kuten totesin, tässä oli liene kaikki.